maistus. Tylsyys tästäkin päivästä pois haihtuis, joten puhelimen otan käteen ja mä alan käteen. Sovin ajan määrän paikan kaupat teen. Sitten käyn kipasemassa ekit parempaan talteen. Käyn kiskalla ostan limun ja mä friendille meen. Kalivar viusan esiin ja mä sitä haistelen. Kun soitan friendit ovikelloa mä mietiskelen. Noniin, tatu on tämäkin pilven laatu ja hinta ja määrä suhteella sitä on tarpeeksi saatu. Joten stiinit esin ja päälle viusa paistumaan. Kohta alkaa mulle kannabis saativa maistumaan. Valmistelut on tehty ja me suoraan käydään hommiin. Otan hatsin toisen aikamoisen, anna friendille hieman ja mä näen naaman iloisen, jonka kanssa ihminen paukkuja on menoluja. Tuntuu kun musta olisi tullut ikiliikkuja, käsi ja keuhto tekee aina sama liikettä. Hatsi toisen jälkeen ilman mitään viivettä nyt alkaa maistumaan pohjat jo pahalle. Kaadan kylmä kokista kurkkuni kuivalle pohjalle. Tuli tikulla pilkkua kati ja mä pudotan palaneita, ei ne osata vain odotan.